There once was a dream world in which familiar friends, from the most heroic to the most villainous, lived together in harmony. However, as time passed, the forgetting set in, and the world fell into darkness until you arrived. You have the power to make it special again. With your help, this dream world can grow back into something magical. This is a place where you'll have no worries. Where you'll wish time could get frozen. Where you can find a friend in everyone. And feed your passions. A place where you can find yourself at home. This is a place where every day is a dream come true. This is Dreamlight Valley. No niin, hyvää päivää. Hyvää huomenta, mitäliä. Hei, striimiä pitkästä aikaa. Jempin hetki aloitellaan ihan just. Piti laittaa yksi juttu ennen kuin aloin striimiä, mutta laitan sen nytten. Noin, ja sitten vielä. Noin, nyt voidaan aloittaa kunnolla. Peli takas, peli opsi takas, chatti takas ja uija sitten. Monsu, moi! Hetkinen, ootas mulla kaikki hukasta. Mä olen striimannut viikko, mä en enää muista mitään toimi. Oh, Disney-viikko. Disney-kekkoskasku väli, ui joku. Herres, missä mun kekkoskukirja on? Tuolla. Mä koetin eilen harrastaa jotain siivoamista muistuttavaa ja siirsin kirjan jonkin syrjään hetkeksi. Perkele, mä en muista enää missä se on. Hei, moi Monsu, kiitos Monsu ja devittonappi ja musiikki takas, kiitos vielä. Hei vain. Etitäs missä me ollaan, me ollaan aika loppupuolella kasku. Ei monta enää jäljellä. Ei montaa. Tossa. On tässä muutama sivu vielä. Niinku, katsotaan, mikä me ollaan näissä. Toi ollaan luettu ainakin. Tota ei varmaan olla. Joo, mä luulen, että tota ei ollut. Niin, tänään päästään, nyt on pääsiäinen kerran, se me saatetaan, tai niinku nyt. Niinku, joo. Nythän se on näinä aikoina. Tuo kun nykyään on niin vapaa herra, kun ei ole. Ei ole kaupassa töissä, niin ei tarvitse tietää, milloin on mekakin pyhä, niin vittu, kun mua kiinnostaa, milloin mikä pyhä on. Hei, mun piti lukea, ei sun. Samanlainen tarina kyllä, mutta. Talvella 1964 presidentti Kekkosen seuraaja hiihti Utsijoen kirkolta Sevettijärvelle, sieltä edelleen Ijärvelle, josta jatkettiin Syysjärvelle. Erään päivän lounasakan tultiin Sammelin morottaan, tää on luettu. Toi on luettu. Joo. Tää on usein, kun mä katsoin ne katsottiin silmämääräisesti nopein. Tota ei varmaan luettu. Mutta kun mä alan ääneen lukemaan, sit mä tajun heti, että ojo ei. Tää on luettu joskus, vaikka oikeinkin. Joku on dittoa grindetty. Okei, mutta seuraavaista ei ole.
Kerran presidentti Kekkosen Moskovan matkan edellä, tämä on siis nyt eri tarina kuin äsken, en jatkanut siitä. Kerran presidentti Kekkosen Moskovan matkan edellä, eräs saattajan joukossa ollut ministeri kääntyi presidentin puoleen ja ilmaisi huolestumisensa sanomalla, että kuinkahan siellä nyt sitten mahtaa käydä, jos Moskovassa vaikka esitään joitain vaatimuksia tai velvoitteita, jotka saattavat maan vaikeaan tilanteeseen. Jatkuu seuraava sivulla. Presidentti katsoi ministeriä silmiin ja vastasi rauhallisesti, että tavallisesti kun hän on Moskovaan mennyt, hän ei ole joutunut mitään luovuttamaan, vaan pikemminkin asiat ovat järjestyneet sillä lailla, että jotakin on saatu. Sitä paitsi, jatkoi presidentti, jos nyt olisi näköpiirissä sellainen mahdollisuus, että jotakin menettäisiin, niin en minä sinne itse menisi, vaan lähettäisin sinut. Näin. Kiitoksia, Monzu. Kiitoksia, Devito. Hei, mä unohdin taas käyttää tätä meidän uutta siirtymää. No, mä käytin taas väärää. Mä käytin aivan, no niin, Kekkoskasku siellä. Kun mä käytin Tomtin tuplana, niin se sekoit äänetkin. Hetki pieni. Se, nyt se menee noiden kahden välillä. Tää ei ikinä toimimaan, kun mä muistan, mikä nappi se on. ehkä se ei sekoittanut ääni. Hyvä. Ei oikeastaan ei. Minun on karassa sellaisen jännät sellaisen kivaltivan raideen. Täällä on esimerkkejä, että Kaimi on vielä jotain pitää tehdä. Ajaa, siis... Mun mielestä ne viiden tähden raidit aukes, kun meni pelin läpi. Mä muistan väärin. Pitiköhän jotain muut vielä tehdä? En muista. Ja arkki, senkä edes jumppaa. Koitan tänään illasta jotain kotia pääsi. Joo, aivan, joo. Ja munkin pitäisi ottaa vielä violetti niitä. Meinasin, että mä keräsin, pelasin kanssa mun Espanjan save loppuun ja keräsin sinnekin se dittoa, mutta mä luultavasti en sitä kerkeä tekemään. En luultavasti kerkeä sitä tekemään. Mut se ei periaatteessa haittaa. Mä pystyn sitten niinkin tekemään. Että mä siirrän siitä mun main savestä mun diton sinne, kun Pokemon Pankki tulee. Main savestä sinne Espanjan saveen niinku diton, niin sitähän se on masuina ditto toisinpäin. Se on vaan hirveä vaiva, mä ikin tuosta tekemään, mutta... Voisin periaatteessa. Tai sitten, Olka, sä hostaat raidin ja mä saan sitten mun Espanjan save. Niin, sekin on yksi vaihtoehto. Joo, ihan sama. Ei se nyt ole niin, jos se mua kiinnostaa Shine sen verran, että se olisi vaan taas tämmönen. Tehdään, nähdään ylimääräistä vaivaa sen takia, että se on fani. Mua vaan tosiaan arkiski. Katsotaan, täällä on tullut päivityksiä. Mä en oo edes lukenut näitä, että mulla on täällä itse asiassa ihan tämmönen. Patch notesit täällä. Mä en oo itekään näitä lukenut vielä. Katsotaan näitä ennen kuin aletaan pelaamaan. Onkohan se tuolla? Joo, siellä on. Täällä on, kuulkaas, ainakin leijonakoneen juttuja tullut sen verran, mä oon ymmärtänyt. New Realm Door is open. Haluan muuten tulla käymään sun Violetis. Ja dappana Pokédexin. Katsotaan, joo, sekin on joo, sekin, niin kuin siinä pystyy tehdä silleen, mä en ole hirveästi monin pelille pelannut, mutta se on silleen siistiä, että jos on niinku skarit ja vielä niinku yhdistyy, niin näkee niinku toisen versio eksklusiivit, niin se on ihan kiva. Mut mä en ole ihan varma, että paradokseihin se ei vissiin ei toimi. Mut niinku normi Pokemonit toimii. Joo, mä voisin itekin kyllä, katsotaan, se olisi Violetin sit sinne. Scarlettiin pitäisi löytyä joku Violetti-kaveri, niin mä luultavasti odotan siihen, vaan Pokemon Pankkiin tulee. Joo, katsotaas. Tapahtiin nopeisen, tällaisella ei nyt lue kaikkea, mutta New Realm, Lion King, Simba Nala tulee tänne näin. Disney Parks ei tule, jotain laitteita tulee vissiin tänne. No, onkohan, no se on se eventti, itemit, jee. Prairium Shop, who cares? Munamarkkinat. Mut se ei ole vielä. Ei, kun jo tänään alkaa. April 8, niin taas. No joo, okei, okay, näistä. Return of Sunny Days outside take part in or... Joo, kyllä, okei, okay, joo. Mulla on markkin tie. New interactive items, okei. Okay. Joo, ei mennyt. Top book fixes, oi joku. Oi joku, mitä ei ollut, mitään koretta. Oi ei. Ei saa kore bukeen, ne on yleensä hauskoja. Players should no longer encounter issues in initiating hangout with Eric. We hear he was busy with his boat. Okay.
Joo, okei. Joo, eiköhän tää aika selkeä. Aletaan pelaamaan. Aletaan pelaamaan. Onks ohja herä? No eihän sekään oo herä. Hyvin alkaa tästä striimiä. 10 minuuttia striimin päällä. Mitä ei oo tehty? Ohjaan herään. Noniin, toimi. Oho, uusi kuvakin tässä. Hissua kalassa ja yllärytä. Hei, onks toi, mikä? Quackshot ankka. Jotain semmoista ainakin. Mulla se ei oo se, mulla se viittaa jotain muuta, mutta mulla tuli mieleen vaan Quackshot. Kato taas. En queste, joo. Basil on uusia questeja. Joo. Missing Alien Toys. Joo. Taas se eventti. An extremely goofy conductor. Ui joku. Aloitetaan kohta. Hei, sekin vielä. Herätys. Tää on kun mä en oo viikkoon striimannu, niin mitään mä enää osaa tehdä. Hyvä, kiitos. Niin, emme vasta aloitella. Niin sen takia oli niin se paljon säätöä vielä. Onks tää mitään siistiä? Kiitos, hyvät sanoit. Joo, se on. Olen tässä viikollakin kerennyt striimailemaan. Eilen, siellä on. No ei. Ranger Donald. Ui joku. Se on joku premium, me ei saada sitä. En jaksa ottaa premium. Mulla olisi varmaan noit. No olis mulla ihan hyvinkin noit, mut ei. En mä jaksa. En mä varmaan jaksa käyttää niitä. Ehkä mä jaksan, en mä tiedä. No, sitten toimii. Tuot. No uhu, joo. Okei, mä näettiin Baas ja Mikki. Mitä sä siin teet? Laitan vaatteita kai, nyt mennä samalla vaatteella. Nää. Eikö se oo vähän juttu, että aina olee vähän erinäköinen? Mitä se ei, eikä mennä Roopen kauppaan, jos selvitys jotain siistiä vaatetta. Huhhuh, mä haluun tän. Hallo! Ai! Good day, dear. Oh, greetings, neighbor. Thank you kindly. Hello. Greetings, neighbor. Goodbye now. Toodaloo. Tän kaikki vaan taas. Oh, greetings. Mulla loppuu rahat vaan. Mä ostin jotain kerroksia mun talon. Mä en muista miksi. Mä en tarvinnut niitä. Mä ostin niinkin pari lisää viime päivityksen jälkeen. Mä kai halusin kun tasalopun sen täältä. Ärsyttikö ei ollut tarpeeksi. Mun kerros. Nyt se on parikymmentä kerrosta. Oh, greetings, neighbor. Hope you have a bull market day. Oh, hello. Killed nuts, then, will you? Oh, I hope there's no a leak in my money bin. Thank you kindly. Hello. Whoa, just so you know, I've got some new goods at the store. Mitä on mitään? Mitä oikein semmosia vaatteja, mitä mä haluan pistää päälle? Hello? Mitä etsii? Jos mulla olisi jotain tuolla valmiin. Greetings, neighbor. Bye bye now. Good day. Minkä peli päivitty? Mä sanon hetken pelon, joo. Joo, no mä silloin viime päivityksessä pelasin. Aika no, ei tää on muutettu pelattukaan kyllä. Good day, dear. Ei tämmöstä jaksa, ellei täällä jotain. Joku questi pitää olla alla sentään. Good day, dear. Ei tätä muuten jaksa pelaa kyllä. Okei, nyt voidaan vaihtaa. Hei vaan Jussi. Kidney Creamlight Alley. Moikka Spikelikin. Tää on kalva, meillä on semmonen. Mä tässä pyörittelen kahvikuppiin, niin kädessä voisi juodakin sitä. Katsotaan se joku kiva asuminen.
Smokki päällä, joo. Joo, viimeksi oli joku... En mä tiedä, onko muuta kuin syytellä. Et oo joo, tällä viikolla en oo striimannut oikeastaan yhtään. Ensimmäinen päivä, kun oli se aprilipäivä striimi, niin silloin striimailin. Nyt en oo kerennyt tällä viikolla oikein striimailla. Se on kauhean... Oikeesti isoin syy oikeesti se, että... En oo jaksanut. Meillä on koulujuttu ollu, mut ku... Ne koulutut itessään hirveen raskaan välttämättä ollu, mut... Kun meillä on ollut aika paljon ryhmätöitä tällä viikolla, niin se on vienyt kaiken semmosen energia. Se on hyvä. Se on vienyt kaiken semmosen energia, ettei oo jaksanut mitään enempää. Niinku mitään muuta sosiaalista tehdä enää. Vitsi, eka jakso oli kivempi, kun oli ryhmätöitä yhtään. Totta, nyt on komea. Totta, mennään tibas. Se himas. Se on himas. Ryhmätään henkisen energian, jep, helposti. En sille ole pahoin. Niinku... En mä eikö kerran. Mut niinku ei oo mitään sinne lisäksi enää jaksanut tehdä kyllä millään. G7B. Damn. We have to find and rescue them. Eli mennään ettei alieneen. They might not all come out hiding at once. Elikkä tää on aika lukittu. Toinen sanotaan aika lukittu. Eli meillä tulee olla tän pelin kaa varmaan useampi päivä hauska. Noi on aika lukittu semmotti, jos ei olisi tehnyt jo kaikkea tässä pelissä, niin se haittaa, kun ne tulisi vaan kaiken mun ohessa. Mut kun tekee tämmöntiin päivitys kerrallaan tätä, niin come on. Come on. Mut siellä on kaikenlaista muuta. Ihme ääni, kun puhuu, joo, tommosia lelufiguri ääniä. Totta, no mennään, että kyllä me varmaan yksi löydetään. Totta. No pyöritään vaan. Voidaan käydä juttelemaan jengille ja... What not? Hei, välillä jotain. Mennään hakee se. Uuden päivän hauska ääni se on joo. Ei vaan anna tän tilan silleen kiva. Se vaan ärsyttäisi, kun joku niinku quest jää niinku kesken. Ja sit siellä oikeesti joku yksi keskustelu puuttuu ja näistä sen takia pitää pelaa joku toinen päivä. Ei ota näitä se vielä. Näitä on hyvä saattaa, koska näitä on todennäköisesti... Aina päivityksen jälkeen on näitä eventtijuttuja. Nyt täällä, joo, siellä onkin juu. No, voidaan mä sittenkin poistaa niitä. 30 tommos pitäisi poistaa. No, joten kannattaa ikin muuten poistaa, ellei kun eventti on päällä. Kannattaa aina jättää tänne muut. Sulla on jotain. Mali. No, useampikin jäsen. Bunny's on the run. Star Week. Onko se weekly quest? Hetkinen. Kerro mulle weekly quest jotain. Onko se uusi juttu tässä? Onko ne niinku vaan onko tää nyt... No, katsotaan. Okei. Okay. Flowers, oh man. 6 täppä letti heilu, joo. Oh man, flowers, oh man, oh man.
25 eilen toissi. Oh boy. Okei. Okay. Nyt on tekemistä. Kato taas. Weekly. Joo, weekly quest on ilmeisesti juttu tässä nykyään. Voi joku. En tiedä, onko tämä nyt vaan tämä pääsiseventti vai meinaaks ne alkaa enemmänkin tämmöstä tutkimaan tämmöstä mahdollisuutta. No, voipa. Niitä nyt en laa striimaille, kyllä jos ne on jotain, varsinkin jo toista itteen. Vaikka mä oon pyrkinyt, tässä pelissä tuli striimattu, kun tää on edelleen vaikka Disney-viikon ohi kauan sitten, niin tää on silti vähän semmonen Disney-viikon semmonen spin-offi, että tää pelataan loppuun perkele. Mä ainakin sit, kun se koko versio tulee, kun tää on vieläkin Early Access. Voi Hesu. Mä haluan jutella kellekään, koska sit tullut taas questi, että juttele hänelle näin monta kertaa. Ei pitää tehdä mitään jutteluikaan kellekään. Disney-mikon jatkot, jep. Ja mulla on se Kingdom Heartskin vielä kesken. Mä viimeksi striimasin sitä. Mitä tein, siinä oli välissä aprillipäivän striimi. Mut silloin nyt otetaan se Kingdom Hearts tavoitteeksi, pedetään se loppuun ja sit mä kertaan kanssa striimasta sen jälkeen. Animal Crossing plus Stardew Valley Disney Dreamlight väliä aika lailla noin. Sit aloitaanko peli alusta, jolloin toisella alustalla Disney viikolla, kunhan tulee ilmaiseksi. Niin, sepä. Switchille vaan. Switchillä saa helposti. Sinne saa sit eri accountille sen. Ainakin mä oletan, että se toimii silleen, että sen toisen accountin saa linkitetty tähän ja sitten toisella kontilla saisi sen uuden huolin sinne. Niin. Melkein vois. Totta. Mulla on inventorikin taas. Mitä mä oon tekemässä? Alien Toys, joo, mutta niitä kukkii välillä. Kato se. Eikö ole, joo. Vois kuvitella ainakin. Muistaaks, eikö Animal Crossing tehnyt jotenkin oudosti, että se, mutta niin, no. Tää ei oo Animal Crossing. Tässä on kuitenkin questeja ja sun muita, niin luulis toimivan sille. No niin. En tiedä. Mut näissä on vierilään rakenneet, kun luulis. Plus toi noin niin tänne tekemään. Joo, yksi Harper-laite, joo. Joo, se ei ihan toimis tässä pelissä. Animal Crossing mä tavallaan ymmärrän sen. Mut ois kiva, että siinkö olisi vaihtoehto. Okei. Okay. Mitäs se vaatii? Eikö yhdellä saarella voi olla? Joo, voi olla usein pelaaja, mutta sitten kuitenkaan ei osaa niinku omaa saarta, jos haluaisi. Toisaalta tässäkin saa pilvirata laittoa, mutta ei se varmaan vaikuta alusta. En usko kyllä. Mut kun tää on muutenkin hyvin erillä rakenne, kun tää on kuitenkin enemmän tämmönen. Tää on muutenkin enemmän single-playereita, tämmönen experience. Tähän tulee multiplayer pian. Mutta niinku. Mutta on rakennettu enemmän ehkä yksin peliksi. No en mä tiedä, on sekin aika yksin peli rakennettu, mut. En osaa sanoa. Mut joo, en mä usko. Kato, mä saan tehtyä. Niin mä oon hamstannut kaikki kukki niin paljon. Hyvä, se sataa. Oh no. V-egg edible seeds. Aha. Excellent fruit wild spring egg. Okei. Okay. Voi munamarkkinut ottaa. Hei, Wally, onko se vielä tää? Sinne ehti jo. Takavan, mä en tiedä missä niitä alieneja mahtaa olla, niin ehkä pitää varmaan vaikka. Oho, väärä asia. No. Puppudup, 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 hei, hetken, onks noi
Nehän oli munia. En mä sitä ole. Mä en ole mitään ihmeisiin kasvaa, mutta nehän oli munia. Yksi pelin on se pääviehitys. Multivero on vaan ehkä kikkailu sen sivu. Joo. Joo, siis varinkin tossa. Siis hän oli tuotettu ihan helvetin kankeeksi siinä Animal Crossingissa. Saa nähdä, miten tässä sen tekee. Animal Crossingissa on ihan, ei mitään järkeä. Oho, sori, vaali. Mä pengun sun peltoon vahingossa. Joo, ei mitään järkeä, kun huonoksi siinä on tehty. Se pitäisi olla paljon saamattomampaa. Etkä, miksi väli on noin synkkä tuolla, tuolla yläkulmassa? No. Hei, siellä on Encanto. Mä en kuuntele mitä biisi. Silloin toi päivitys tuli, niin mä katsoin silloin Encanto ne kaikki kertaa. Se oli hyvä. Mä tykkäsin siitä. Sitten mä oon sen jälkeen biisiä kyhdellä. Lähes tauottaa. Nyt oli pois, mutta sitten tulee toi vittu olevan, hei. Taas sitten soi pääsi. Totta, mä voin ajattaa banniissa, okei? Okay? Tuossa on mun oma banni, sitä ei varaa lasketa. Sinä! Ah! Okei. Okay. Vois käydä, ennen kuin mennään Lion Kingiin, niin... No, oli just sanoa, että tyhjentää inventorin näköjään, se oli jo täyteen tullut. Mennään tyhjentää inventori. Emeraldei, onko se varmaan täyten tästä? Jep. Pyydän loput ees sulle, mennyt yli 100 tarvi mihinkä. Then again. Jos tulee jotain ystävyyspäämme, no ihan mä noit sitä lisää. Pitäis tehdä, jos kun jaksaa, niin tehdä oikeesti kaikilla itemeillä niin oma arkkunsa kyllä. Nää on ihan liian pieni. Tai no, munhan on pitänyt päivittää nää arkut kyllä isommiksi muutenkin. Tässä mä oon aloittanut parilla vasta, mut... Sit ois niitä vielä isompia arkkuja, mut... En mä kyllä myydäkään, niissä saa mitään rahaa. Mä heitän tänne näin toistaiseksi. Ei tänne, on tyhjä. Tää... Itseasiassa ei mulla ole seka-arkku tuo, mä heitän sinne ehkä ennen. Kurkku, eikö mä oon tänne? Se ei ollut se aikaisemmin, sen takia se ei mennyt. Mä oon käyttänyt kaikki. Mikäs toi oli? Miracle-pi... okei. Okay. Tommonen, no heitä sekin se karkku. Stekargs. Tänne. Siitä tuli vähän Super Mario 3D World viboja. Multiperäisesti tuli mieleen, kun, että tuli aloitettua Sackboy, suuri seikkailu, eilen velen kanssa, kun siinä on co-op, okei. Okay. Okay, sitä en olekaan pelannut Sackboyta. Mulla on joku Little Big Planet, Pleikari 3, mutta en mä sitä kyllä oikeastaan pelannut. Se oli joku niistä, mitä sai ilmaisena joskus, kun PSN oli rikki joskus. Niistä tai pari ilmaista peliä sieltä. Siellä oli joku hakkerointi silloin aikoinaan. Little Big Planet oli toinen, minkä mä otin niistä peleiksi. En mä sitä ikinä pelannut oikeastaan. Kenään.
Miten mä jotain kerroksia tän tein ihan vaan. Niin mä haluaisin, että mulla tuli tää rivi täyteen, nyt on 8 kerros. Kun mä arvistin, että täällä on 16, oli 2 tyhjää paikkaa. Sen takia mä omasin pari uutta kerros itellä, niin sen takia mulla ei yhtään rahaa aina. Kun on kerrostalla, joo. Mulla oli PS3 se ensimmäinen LBP, ja sitten on saanut LBP3 myös PS Plusan kautta, jos aikoinaan PS4, aivan joo. Kyllä, kyllä. Mitäspä sitten? Bunnyissa ei ole lisää, näin se on taas muoman bunny. Koran kerättäis kukki. Siellä, bunny, seis. Siellä on Arielillä jotkut foliat on teoriat. Meidän on pysäytettävä hänet. Juoksee ympäri kyliin vaan. Huutelemas meidän niitä. Saatana. Hei alien. Nyt on mitään hyvä. En mä jaksa nyt tosta. En mä tiedä, noita fabrikkikuista questeja sulla on aika usein. Samalla on lasijuttu, tänne pulloon. Tää pitää mennä hiakkaa kaivamaan. Yes. Tykkään kun innoissaan tuo aina, kun joku ostaa sit jotain. Yeah. Ei jee. Tää on kleitä Minnille. Tos kleistä mä vähän spoilannu. Minnille on hauska kommentti vissiin noista tos kleistä. Devät on hyvin itse tietoisia siitä Minnin kleikuestista. Vähän ikävä kyllä spoilaannu, mutta täytyy katsoa, jos Minni tulee vasta. Se opisi joku questi, ensin se sanoo se. Ja valitaan, että se questi tulee ehkä varmaan, kun mennään ottaa laajonkin. En niistä paljon loppujen lopuksi välittänyt, olihan niissä hauska idea, mutta toi suuri seikkailu, vaikka hauska tasoloikka. Niin se suuri seikkailu, se opisi, onko se ihan niinku tasoloikka, kun ne ekathan oli enemmän semmosia Mario Makeria. Ennen Mario Makeria. Olisi vissiin ja omiinkin kenttiin, mutta niinku kuitenkin. Onks toista enemmän? Enemmän ihan tasoloikkaa. Tai niinku oma juttuunsa. Missä se on Lion King? Hei, onko mä laittanut tää? Oho, hups. Tää varmaan... Oi. Joo, on se Simba, joo. 10 tonne heräistä. Hei, moi Merlin. Mä oon Oho. Kaiuks sä Merlin? Oota hetki Merlin, mä oon kaapi. Ah, player name. Behind that door, you'll find the majestic African savanna, and only you can use Dreamlight to open it. Let's open the door. Oh, oops, map. Remember, only you can... No, mä panoin vissiin vahingossa väärää nappia. Ja se oli silleen, muistat, että ainoastaan sä voit tehdä tän. Heti niinku...
Niin joo, kun mä panan väärinpäin nappeja. Mätkin, onks mulla... Okei, okay, joo. Well, hello? A on tuossa ja B on tuossa. Eli edelläpäin kuin Switchille. Sen takia panan väärin nappeja. Mä oon kolonnut Switchiin viime aikoina. Maanta pitäisi käydä katsomassa se Mario-elokuva, kun on... Mulla on ilmaisilippu yhteen teatteriin ja Maanta näytettiin eka kertaa ilman duppia, joo. Joo. Se olisi tänäänkin somero, mutta se olisi just sillä Suomi-dupin, mitä mä en halua nähdä. En mä sitä kuulu teatterissa kuitenkaan varmaan katsomaan. Oli jopa mennyt, jos mulla olisi vielä e-passi-juttu, mutta kun mulla ei ole, niin tällä hetkellä niin en mä siitä nyt rahaa maksu. Mut joo, e-passilla olisi voinut mennäkin, mutta en mä varmaan oota, että se tulee johonkin striimauspalveluun. Taikka johonkin kyseenalaiselle sivustolle. Mutta anyway. En mä kyllä teatteri, me kattoo marraa. Itekään varmaan teatterin menis kattelee, mutta status löytyy, joo, status löytyy ilmalippu, joo, joo. Ehdottomasti joo, ehdottomasti. Well, hello. Hei, joo. Open door. Pretty good, eh? Ui joku. Gasp. Leijona, mennään pois. No elokuvat tästä on käynyt varmaan 2015 jälkeen. Mitäs kävit kattoo 2015? Mikä silloin on ollut uusi elokuva? Mun ohjelta on vähän snappäkkää, kun musta tuntuu, koko ajan niinku... Joo. Se niinku kääntyy ympäri vähän hätäisen. Tää on vähän... No, tää on vanha ohjaan kyllä, etten ihmettele, mutta... Vähän turhankin hätäisee niinku, kääntyy haamme ympäri. Straight out of Compton. Joo, aivan. Mistä se kertoo? Grrrr! Hi! Vittu, leijona murisi sille, sä menet morjestaan sitä. Roar! Roar. NV... Mistä? Wrestling. Kaksosvee, se on wrestling varmaan. Wrestling juttu varmaan vaan. Rapper, mä oi vitsi. No, rapping, se on melkein sama kuin rap ja rap, niinku kääriä ja niinku Fraserissa, näin siinä on rapping room, gift rapping room, se. Kyllä. Roar. Ak, please don't need me. No miksi mä olisin ollut kans murista? Trust me, I probably wouldn't taste very good. Hmm. Aha, no. Se oli kesytty. You don't seem threatening. Ice Cube, Easy Z, Dr. Dre, Mac Ren, DJ... Kuinka DJ Yle, mutta DJ Jella oli alkuperäiset jäsenet, okei. Okay. Ice Cube on tuttu nimi ainakin. Dr. Dre, siitä mä tiedän ne kuulokkeet. Ice Cube, olisiko se ollut Fraser, vaan Conanissa joskus. No, noin muutkin varmaan. Mutta yhden mä tunnistan nimet. Tai kaksi. You can talk, of course. And you can understand me. Onko ryhmän nimeä? Joo. Aivan. With attitude, joo. Hyvin hyvä huomio. Okei, okay, mä olin varmaan näin tuplaven, niin se on pakko liittyä wrestlingiin jotenkin, mutta... mikä muu sana se voi olla? Wait. Niin. Heh, I guess that means you're really not going to eat me. I thought you were another hyena. Ouch.
They've been tracking me ever since my mate Simba and I set out from the Pride Lands. Eli tää on niinku Leonikan jälkeen olettavasti. Maybe I could help you get rid of them. Well, you can either do that or keep out of my way. It's up to you. Mm-hmm. My name is Nala, by the way. Kerron lisää hyönästä. No kiukkusi siitä asti, kun on häärit pois Jylhäkalliolta. Tuo on kyllä, kun Skaro on siellä mun kylässä, niin miten nää niinku tekee keskenään siellä, juttelee tai niinku kai ne jotain kommentoi asiat, hei by the way toi tappoi mun faija. Mut no. No, katsotaan. Kun tää on ollut tämmönen, et joo, siellä on pahiksi, siellä on Ursula ja Arielkin tommoista, mutta on silti vähän semmonen jee, kaikki on kavereita peli, mutta kuitenkin, Scar tappoi sen faija. Kun on sota alkaa kylässä. Tosiaan kerron ryhmän syntarinnan rikkoutumisen ja siitä, että kun olet palunut yhteen, mutta sitten Easy E ehti kuolleen comeback aivan. Joo, okei. Okay. Okei. Okay. Varmasti jos niinku varmasti jos noin räppärä just kuunnellu aikoinaan ja muuten kiinnostaa tommonen historia, niin varmasti ihan siisti. Niinku itsekin kävin katsomassa silloin sen, mikä se oli se Queen-leffa. Se oli ihan jees. Kuin tarkka se oli. Niinku tuskin kovinkaan niinku Se ei ollut mikään dokumentti, mutta viihdyttävä elokuva. Niin samalla tavalla varmaan toi. Break from all the royal stuff. Ne tuli panema. He wanted to show me more of the jungle where he grew up with his friends Timon and Pumbaa. Okei. Okay. Olihan tässäkin epäkohtia, mutta sen nimessä, että pysyy irti. Joo, siis totta kai, siis nimenomaan, kun jos se ei ole nimenomaan dokumentti, niin eihän sillä ole mitään. Se on kuitenkin luultavasti tuommoinen viihde-elokuva, joka perustuu tosi asioihin, mutta ei ole dokumentti, niin siis siinä saakin olla. Kun väli näkee joku kritiikki, toki siis jos menee ihan yli, mutta niinku kun väli näkee just kritiikki just jossain sit Queen-leffaskin, että ei tämä ole yhtään mennyt näin, tämä yhtään mennyt näin, niin come on, rautoka, se on elokuva. Mä panen edelleen väärä nappi, koska mä haluan switchi. Joo, player name. Taistele hyönyä vastaan vesikannulla. Kastelukannulla. Okei, taikakastelukannulla. Mä olenkin vähän miettinyt, hei jätkä. No. Ainakin mä toimin syöttinä sitten. I plant on seeds for the thorn and water them until they grow. No. Aha. All right. Nyt on jännä. Otetaan meidän kastelukan. Vähän niin kuin esim. 8 Mile ja 50 Cent Get Rich or Die Drying. Joo, ehkä ne pelkää vettä, joo. Me ilmeisesti me kasvatetaan jotain hornsenteitä, vai? Huhhuh.
Tää on ehkä kovinta niinku actioni niinku mitä tässä pelissä tähän mennessä on ollut. Joku oikeesti tappelee tuolla. Huhhuh. Onks tää mun lastenpeliltä vähän liikaa? Hei. Mennä meen. Nääkö? Tän pitää kai sitten. Eiku näet horsin, niin aivan niinhän sanonkin. Eikö? Ei mitään hätään alaa. Mutta... dig out. Okei, joo. Ja mun ohjaa snappäkkä. Tässä näkee kans aika hyvin. Pistää johonkin, niin snappäkkä johonkin toisen. Okei. Pelottaa, joo. Tää on hyvin jännä. Nyt on liian hardcore. Niin. Ei minun lapsen pelissä ois ollut tämmöstä implikaatioita siitä, että siellä tapellaan. Pelotusmusa. Kaikkien pitäisi olla ystäviä ja halaa vain toisiaan. Ja... Niinku, juno. What's occurring, man? Said Snufkin. Mä vaan aina väärin nappeen. Toi. Just gonna save the miracle. With a hug. Tota mä hain. Mun liikaa näet meemi-nappeen nykyään. Tää on aina väärä ensin. Muumit siellä joo. Toi se muumi juttu. Toi on mun lempi YouTube-video. Ikinä. Se, toi on se kokonaisuudessaan siis. Toi jää, siis se, mikä siinä klippi jätkö oli. Se on se video, se vaan tuli joskus mun suosittu videoihin. Plant the seeds in the holes near the ledge. Okei, okay. Niin tänne vaan. Tuonne, noin, joo. Paras tapa tervehtiä jotakin. What's occurring, man? Said Snufkin. Oh, miks? Joo, mä alan vaan täällä kasvattaa. Noniin. Vähän kuvaa ton musiikkiksi. Mä niin ainakin itseltä en mä teistä. Olisikin tullut ja haraadeen tuonne takaisin tänne. Disney Dreamworks Valley, mitä et sinä voi noin tehdä? Hi! I can't believe that bird. Onks sä ihan varma, että se toimii? Meinnäks sä, että toi pitelee niitä? Vittu, mulla on bugi täällä. Mitä tapahtuu? Voi vitsi. Voi Dreamlight Valley. Siis... Mulla ei vielä tullut yhtään vastaan. Tai siis niinku... Semmoista pelirikkoa vaan ainakaan tullut vastaan. Mut niitähän on ollut... Melkein joka päivityksessä on ollut jotain tuommoista. Kaikki kuvat on saman väri tuolla Frost Heightsilla. Aja. Niin, okei, mä luulen, että nimenomaan tää. Niin. Niinku siis... Niin, just olin kysymässä, että... Että onko ne kerää tässäkin? Joo, ilmeisesti on, okei. Okay. Toi voi olla semmonen torittaa kyllä buuttaus. Mut joo, toi on... Toi on just noit... Tommosia sattuu. Toi nyt on vielä... Toi nyt on vielä hasu vain. Onneksi vain hasu. Niin kukaan ei, muu ei pysty hyppäsi niitä. Niin. Ja siis kun tossa pystyy niinku vähän kiipeämään, kun ei toi kovin korkealla toskaan, niin... Niinku... Okei, jos ne implikaatio on se, että hyönät niinku okei, ne ei oo yhtään atleettisia ja pysty hyppää tosta yli, niin... Kyllä ne tuot ronklaa itsensä lävitte. Niinku toskin on aika iso aukko. Too dense for hyönäs. Onko? Wow. You just held whole pack of hyönäs all on your own. Can I start a Nala fan club? Okei, okay, turi.
Jumala simp. Jumalauta. Hardy any fur. Näetkö sä mun hiukset? Näetkö sä nää upeet hiukset? Any fur, come on. No okei. Okay. Fuuri hiukset ehkä en noin kuitenkin. No se vaan tappon ne. Niin aivan. Big hairless meerkat. Let's not worry about that now. Mulla on hienompi main kuin yhdelläkään kuninkaan teillä. Kerään kaikki ylös, jos se sit korjatus tulla takaisin. Joo, luulis ainakin, joo. Luultavasti siinä on vaan, kun se on ladannut sen zonen sinne. Siinä on käynyt joku. Niinku, kamo, tostako ei hyönä mahu? Too dense, sanoin ala. Anyway, find a way. Joo, okei. Okay. Tiedän, ketä syytään sitten, kun paskos tuulettimeli tässä tilanteessa hyönä tulee kyllä joo. I don't see Simba. Mä en kuuntele, mikä täällä alkaa soimaan. Jos täällä alkaa soimaan yhtäkkiä, niin kuin Can You Feel the Love Tonight, että mulla on täällä 0-2, niin mä huolestuisin. Mut ei sentä. Ei sentä. Buffet and a half. Why don't you look for Simba on the other side of the river? Look at Turus. Hakuna Matata. Find a way to lower the log. Oh, okay. Yeah. Mikä log? Hei, Mikki. Hiltun, onko? On se varma. Oikeassa kuvakulmassa. En tiedä, ehkä toi on vähän stretch. Tässä pelissä on, tää on täyten piilottu mikki. Ehkä toi... En mä tiedä. Ehkä toi on vähän stretch, kun... Ehkä se on. Toiko? Onks toi silloin, mitä se mennyt? Tulee vähän mieleen, että Super Mario Odyssey metsäkenttä. Totta, totta. Siellä on hyvä biisi. En oikeas tota, koska jos se on toinen, sitten toi... Tämä ehkä. Ei se mennä pitkä. Ja mun Near Waterfall kyllä aivan true. Mikä logi? Toi ehkä on. Lost Kingdom, joo.
No vitsi. Ohjan. Okei, oli helppo. Okei. Se on kyllä selvästi yksi vitsin paras pelissä. Joo, se on hyvä. Jos tykkää 3D-tasolla oikeasti, niin varmaan ehdottomasti parhaimmista on kyllä. Simba. Se voi luulla mua menneen aikojen kuninkaaksi, kun mä menen tän meenin kanssa sille juttele. Isä. Grrr. Roar. Uh-oh, I think I scared Simba. What did Nala tell me? No worries. Here, kitty. Oh, mä toivottavasti se olisi voinut olla Game Over, kun vastaan väärin. No ei se. Vältäisikään... Wow, varaut. Arvoitakin headbangamme. Are you a friend of Timon Bumba? Did they send you to play a prank on me? Joo, mä oon vieläkin player name, joo. En kai vai... Siis mä veikkaat, jos laittaisi jollakin... jonkun tiketin sitten devaajille, niin varmaan voisi vaihtaa sen, kun mä enhan tässä kohtaa halua vaihtaa sitä. On tässä kohtaa vaan funny. Mä olisin silloinkin jo funny. Woohoo! Woo, yeah. Varma saan. Innostun vähän liikaa. Tää on tarpeeksi meemi, joo. Hey, no worries. It's... Totta kai mä otan Scarline. Kaikki vielä oletti, että oot vaan jättänyt sen. Niin, se oli jo. Se oli kans jo. Se on vaan joku kalava vitsi. Niin, nyt se on. Pearlin Star, ei kun mikään Dreamlight Valleyn vitsitkin. See ya! See ya! Mikä Scar Life, niin. Scar Line, niinku sitä sanoin. Se be prepared. On kuulla. Mä oon tykännyt käyttää täällä näitä. Täällä on tää striimi-moodi, mut mä en oo käyttänyt sitä, kun ei sä tarvinnut. Mä haluan kuulla, millainen on niinku copyright-turvallinen. Mä kuunnellaan tätä. Jampe, hyvää huomenta. Tää tulee mieleen, Konanissa oli se sketsi aikoinaan se, että ne soittaa 5 sekuntia musiikki, joka vähän kuulostaa joltain toilta biisistä, mutta ei ole se, koska copyright. No joo, okei, kuultiin tarpeeksi. Väärä nappi. Viisi, kun nää napit on niinku. Mä oon pelannut Pokemonia just tässä taas. Ja raitelus muuta, niin napit on ihan eri paikoissa. Just niinku kartta, sitten tietenkin A ja B just toisinpäin, ja vaan ihan väärin nappei koko ajan. Nala!
taas kahvia, kun ne juttelee. Pyöräks tuo ihminen tosta? Voisin syödä kokonainen zebran? Tai antiloopin? No täällä on siipä sanonut hieno, but don't worry. I think I know just the thing. Mä meinin sanoa, että voisin ottaa player namein lautaselle. Bugs. Slimy and satisfying. Yep. Haaktu Simba. Ja tosiaan se Pokemon Stadium heitetään Switchin N64-emulaattori 12 huhtikun. Joo. Joo, se voisi olla ihan... Se on kiva. Siinä on nyt minipelejä. Sitten siinä on se... Siinä on se joku turnaussysteemi, mistä mä ikin pelannut. Sitä mä oon halunnut pelaa joskus. Niinku, mutta siihenhän pystyis periaatteessa omia Pokemoneja, mutta tietenkään tossa vetossa ei pysty. Ainakaan vielä voi olla, että siinä tulee muutoksia joskus, who knows, meikka tei. Mutta mä muutenkin halusin kyllä pelata vuokra Pokemonia, koska se kuulostaa mun mielestä hauskalta haasteet. Ja mun muutenkin tykkää... Rental-systeemeissä nois... Niinku... Kolmos generaatio, siellä on se Paddle, mikä tää on, tää Frontieri, niin... Mun lemppari siellä oli aina Rental-Pokemonit. Samoin neloskenne, se oli kans vastaava ja... Sit. No siis Sorn Shieldiskin oli se Maxileeri. Mä tykkään sielläkin rental Pokemoneen. Niin. Mä tykkään niissä. Se on toki hauska, kun pitää vähän miettiä. Niin kun mä tykkään buildaa jonkun oman Pokemonin joo myös. Mutta jotenkin omalla tavalla siistiä kanssa käyttää jotain sulle valmiiksi tehtyä tiimiä. Että sun pitää vaan sitten work with it. Saada se vaan toimimaan. Kuulemma peli voi olla hankala myöhemmin, jos ei pysty... Joo, siis kuulemassa on vaikea just rentaleilla, senkin mä oon kuullut. En oo tosiaan pelannut, mutta kuulemassa on hyvin vaikea rental Pokemonilla. Olen kuullut jo ensin vähän tarinaa siitä. Ja. Jotain mun piti kommentoida sit vielä, kun mä muistan enää mitä. Niin, sit kans Smogonissa, tai niin, Showdownissa, niin siellä kans tuli usein vältu randomeilla. Ja vaan, kun se on just funny. Se on just hauska, kun pitää vaan sit vaan... Saada se vaan se tiimi toimimaan sille. Hi. Aha. Ha. Grabs made like bugs. Ha. Okei. Okay. Hmm. Huh. All right. So long. Colorful bugs in the dried out oasis. Feast slime bugs out of the river. Okay. Joo, mutta se importtaisi tosiaan, kun sehän voi olla, niin tuo sinne Gameboy-puolelle jossain kohtaa Pokemonit. Who knows tässä kohtaa. Vaan niin kuin toi Wii U ja 3DS meni kiinni, tai nimenomaan Wii U meni, tai 3DS meni kiinni, siellähän ne pelit olisi ollut. Niin. Ei mun mielestä mikään maattumisen tulee sinne joskus. Ja siihenhän on. Varmasti voi olla joku workaround siitä, että siitä voi siirtää sitten boksut sinne toisen. Who knows? Se olisi ihan siistiä, jos ne sen tekisi, mutta... En mä tiedä, mä tuskin tuu sitä käyttämään, mutta olisi silti siistiä. Nintendo on kyllä panostanut noihin eri alusten... Ollaan kirjastoihin, joo.
Olisiko siistiä, jos saisivat myöhemmin jotenkin toteuttaa se importin? Jotain jo huuttiin Gupeonlinnestäkin. Okei, se olisi siisti. Se olisi siisti kyllä. Tässä kohtaa jengi kyllä heittää kaikki ennustukset ja pöytää, että kaikki mahdolliset konsolit on ennustettu tässä kohtaa. Ja joku niin sit tulee, niin sit on silti, hei, I was right. Joku pe... Upea olisi kyllä ihan... Se on varsinkin... Toivon mukaan... Sitten... Sitten kun tulee joskus... Joskus tulee se seuraava konsoli kuitenkin, ne ei tuskin ihan hetki, koska edelleen Switch myy hyvin, niin miksi ne... Tekis mitä uutta konsoli. Mutta sitten kun se joskus tulee, niin... Toivottavasti sitten toi sama kirjasto siirtyy sinnekin. Koska se on kuitenkin vaan online-palvelu, niin... Toisin kuin Wii Ulla, niin se ei ole lukittu sinne, se on konsoliin. Niin, toivon mukaan sitten noi säilyy sinne, eikä tarvitsisi taas odottaa uudestaan, että milloin ne julkistaa jonkun. Pokemon Stadium 2 ja Mario Party 3 on jo vahvistu tulemaan myöhemmin tänä vuonna, okei. Okay. Mut tekee noi koko ajan vörtimpää, mitä kalliimpaa ollaan ja sen nyt vanhankin perhe. Joo, se perhejäsenys on ihan ilmanen siis. Siis mitä se on 8 € vuodessa, niin se on ihan älyttömän niinku vörtti. Mitä se on yksin, se olisi, mitä, onko se jotain lähemmäs 30? Se ei olisi kyllä. Se ei kyllä ehkä olisi. Mut. Kahdeksan euron perheeseen yhden. Se on kyllä helposti. Yksi hiton kallis on, joo. Ihan älyttömän. Älyttömän hintainen kyllä. Niin on uusi konsoli. Kyllä ne yleensä nyt Switchin kanssa, ei niillä ole tarvetta vielä hetkeä. Niin kauan kun toi myy, niin miksi ne? Siis eihän Switch... En sen enää oikein jaksa. Se alkaa näkymään peleissäkin ikävä kyllä. Mua nyt ei sinänsä se jäädytä, mutta on se silleen vähän tylsä. Se kuitenkin siis, vaikka se häiritä, niin se kuitenkin rajoittaa sitä, mitä ne pelit vois olla. Ja se on vähän harmi. Niin. Toivottavasti nyt joskus sen tekee, mut niin kauan kun toi myy, niin... Mitä turhaa miettiä. 49, herranjestas. Joo, siis älyttömän hintainen kyllä. Niinku... Ei ne... Siis, okei, okay, tässä kun vertaan. Kun jengihän kovin haluaa sitä virtuaalikonsolia takaisin, haluan omistaa peliin. Mikä, mä oon siinä mielessä samaa mieltä, joo. Mäkin tykkään omistaa pelit. Mut kun sit miettii tätä Wii Uta, niin sit kun se kauppa suljetaan, niin jee. Niitä ei enää saa sieltä. Tai siis ne peli, mitkä sä oot ostanut, ne saat kyllä laattua siis sieltä, joo. Mut sit se virtual console vaan kuollut siellä. Niin, miksi jotkut edellä haluaa silti sen vaihtoehdon tän sijaan? Musta on paljon kivempi, että niitä on tuolla vaan iso kasa, mitä voi selata ja katsoa, mitä tekisi mieli pelata. Ja sieltä mä maksasin jokaisesta 5 €, 10 €. Niin mä tykkään, että mulla on semmonen kirjasto siellä koko ajan, vaikka se ei oo niin laaja kuin se Wii U Virtual Console, se oli paljon enemmän pelejä, joo, mutta niinku... Mutta on semmonen kirjastotyyppinen, tommoset retropeleissä varsinkin, koska toinen vaihto mä voisin vaimuloida ne. Jos mä haluisin, niin se olisi äärettömän helppo vaimuloida. Niin se, että mulla on se kirjasto siellä, niin mä itse tykkään kyllä tossa systeemistä. Vaikka jengi haluisi sen Virtual Consolen takas, mä en ehkä kaipaa sitä. Toisaalta Nintendo on aina mennyt omaa polkua, eikä tapellut Sony ja Microsoftin kanssa. Joo, yleensä toimii. On kyllä. Joo, ei siis... Ei niittenkaan tehoisi kilpaillakaan, mutta... Mutta jossain kohtaa kuitenkin tulee se, että...
ne pelit vaan ei enää kehity jostain pisteestä eteenpäin. Et nekin haluis edes itelleen vähän tehokkaamman konsolin varmaan jossain kohtaa, mutta se on sitten kun Switch enää myy. Eli sitten kun kaikilla on jo Switch. Tai toinen Switch. En mä tiedä miksi edelleen myy, koska kaikilla on se jo. Toinen mikrotappeli, minun jo voitti. En mä tiedä onko se noinkaan. Ne on ihan oma juttuun tekee. Hi. See ya. See ya. Kyllä. Katso pleikkari kakkostakin. Kyllä se Sonykin on voittanut sen. Konsolisodat, huhhuh. Hei, ainakin pääsee. No niin, mä olin täällä. Jään. Stamp. Deeper in jungle, okei, okay, joo. No. Seis. Perkele. Hei! Niin pitää painaa A-takin. Voitti KHL, niin. Älä, nyt on nykyään Switchillekin, eikö se ole ne pillyversiot? Tosin konsolta vitun tyhmäkäistä on onneksi jo kuollut. Joo, on se vähän jo. En mä tiedä, kyllä niitä edelleenkin näkyy, mutta ei kukaan niitä tosissaan. No kyllä jengitti ne joskus ennen tosissaan. Mä en ikinä oikein ymmärtänyt sitä, mutta niinku kyllähän jotkut oli erittäin. Nykyään se on ehkä just pelkästään nää PC Master Race ja loput ja Switch. Hi. Ja niin, joo, muut. Ei kuukka, okei. Okay. Missä mä voin kuukka? Täskö? Okei. Okay. Hetkinen. Hetkinen. Eikö mä oon tuonne toiset bugit jo? En näköjään. Okei, okay, mä annoin jo. Simban. Antaa ihmisille pelat sillä alussa, millä haluaa. Niin. Ja siis onhan tos siis se, että kyllä meillä tietynlainen kritiikki on hyvä. Hyvästäkin olla, mutta miksi muut ootte katsoa tässä? Quest was. Mikä on tää? Okei, no on täällä, okei. Eli hetkinen. Mut niinku semmonen lapsellinen kinastelu, se nyt on ollut aina mun mielestä typerä. Hetkinen. Eks koali muka tuu? Normaalisti tulee suoraan inventorista, mut eks se tänne Realmiin tuu. Voi helvet, jos sen takia. Voi jumalauta. Sori Simba, mä poistun hetkeksi. Päästä. No joo. Ei mun jäätykupaikkaan nouse. Kun noita yhden värisen kukkia. Joo, käynyt se peli uudiskin. Siinä on varmaan joku. Jonkin sortin latausbugi käynyt.
Itse en kasvan pleikkaren kanssa, mutta en oo silleen Xbox on ihan paska. PlayStation for life, niin. Joo, mulla on tuo aina. Aina on se tehnyt hehe, videopeli. Hakkaan nappeja, mulla on kiva. Pelto on haihtunut. Mitä siellä tapahtuu? Nintendo Switch ei jaksa ylläpitää sun peltoa. Oi voi. Ehkä se lataa sitä jotenkin tosi hitaasti. Joo, käynnistää uusiksi. Se ei ole ladannut vaan taas, ettei siinä ollenkaan selkeästikin. Mä voin käyttää tätäkin. Täältä pääsee sen suoraan. Mä unohtaa saa juostakin, jos liikkuu vähän nopeampois. Tuo on keltaisella. Ei, se tarkkuukin nyt silkään toimi. Meinaatko se, että mun pitää vaan... Hetkinen. Ei. Red box, golf box, slime box. Niin mä teinkin. Ja siinä on... Ja pitääkö nyt olla kolme kaikkia kerran? Hetkinen. Ei, kun ei se ei niin pysty tekemään. Mä olen, että pitää tehdä kolme kertaa, niin se varmaan onkin. Jos mä menen kokkaan normimaailmaa. Onks tää nyt jotenkin rikki? Tän paikan tuon keittiö vaan. Mä menen omaan keittiön kokkaan. Kapen keittiö. Ensin väärän värisen kukkia, että peli vie pellonkin mukana, niin. Siellä onkin kallisessa kurpissa, niin kai ne lataan tuo. Luulis. Hei pupu, eikö se oo muu mappu? Tehdään sit täällä, saatana. Se on edelleen harma. Mutta pistän nää muutkin sinne. Hei. Mut mä otan jotain ihan normaalia. Kato, joku kala sinne heittää. Puuttuuko mun joku siis? Redback, Golfback, Slimeback. Niin, noin kaikki kolme sieltä. Tämä on tämmönen. Ehkä mä jotain ymmärrän väärin, mutta siltä varalta, että peli vaan teki omia juttuja, niin tää on aina hyvä ensimmäinen askel. Mitä helvetti? Hui. Rippeelt. Oi vitsi, tuo on kyllä perheestä. Onko se niinku siinä paikalla, onko se vaan tyhjä? Vai kasvaako siellä jotain kukkia? Onko se niinku... Onko niin olemassa mun näkymättömänä? Olisiko mitenkään mahdollista?
Pystyykö siihen laittamaan mitään? Eli se kyllä oikeasti pellosta rahastopuutus, joo, ei tässä semmoinen, mutta on sille harmi, kun tässäkin, siis kun miettii tässäkin pellot, niin muuta tässä on. Tässä menee melkein se 40 minuuttia, kun tää tyhjentää ja kasvattaa uudestaan. Niin, kyllähän se vituttaa. Tuli rannan, mutta ei enää, okei, okay, joo. Jakkaa vaan. Aalto vienyt, se on vähän huono paikka pellolla tommonen ranta, et Aalto vienyt sun kurpitset. Oho, voi voi. Start cooking! Vai oliks se... En cook tree, niin. Slimy, Clorhu, Redbug. Ne on kaikki oikein. Ja kohta, kun tähän käy ilmesty kuin tää yhdet. Ne on tuolla kaikissa listoissa, mut tässä quest-itemista näkyy vaan toi. Nyt mä en juttele siinä vaan, kun mä oon kerännyt nää. Tai nalalla. Mut nyt sä voit laittaa, kurpitsan kasvaa parhaiten siellä synkäsmetsässä, niin sä voit laittaa sinne nyt. Mä itekin mietin niitä vesikohtaa, koska se olisi tää on periaatteessa tehokkaampaa. Se ei, periaatteessa ei oo, koska mä kerään silti tylin kerran per patchi. Niin ei sillä oikein mitään väliä mulle. Mutta ajatuksena se olisi kuitenkin tehokkaampaa, se tekee sinne synkkään metsä. Koska niillä on se prioriteetti, ne vissiin kasvaa nopeammin sieltä, jota mä en itse asiassa, mun mielestä se vaan kasvunopeuteen vaikuttaa. Mutta jälkeen sillä ei ole mitään väliä, jos sen tekee just kerran parin kuukauden. Ah, okei. Okay. Couple of red bucks, two gold bucks and one slime. Okei. Mulla vaan resepti oli puutteellinen. Thank you. Okei. Okay. Mä unohdin sen jo. No, katsota. Oliko se one slime ja kaksi näitä muita? Hyvä muistuttaa, mut katsota. Ainakin näitä vaan kolme. Joo, on se näin. Okei. Olis vaan pitänyt kuunnella nalla. So these are the grubs that Simba loves so much. I have to admit, they do look kind of tasty. I must be really hungry. Well, here goes. Huh? Taste this. Pecan, but very pleasant crunch, kyllä. Pikanttia. Tosi hyvä sivumaku. Tässäkin pellossa varmaan ongelma, kun niissä haihtuvissa itemissä silloin joskus, että kun jätti jotain maahan, niin ne kohta haihtui. Niin kun mä en muista, että mulki olisi ollut kerran, että pello oli hetken pois. Mä en ihan varma.
Sitten se vaan ilmestyy takaa. Mutta se voi olla, että mä sekoitan siihenkin, kun mun kerran jääty se pelto. Kun Disney-viikolla mä aikamatkuin sen päivän pari. Sitten oli rikki vaan siihen asti, että se aika otti kiinni siihen oikeaan aikaan. Mut mun mielestä on mulla kerran kadonnutkin peltoa, ainakin pieni pätkä siitä. Mut en oo ihan varma kyllä. Mut sitten se tuli takas. En oo ihan varma. Mulla olisi joku hämärä muistikuva tommosesta. Ja just toikin niinku se, että itemit haihtui niinku sanoit, niin tää voi olla vähän samankaltainen bugi. Hyvin mahdollista. Et ei kannata ehkä hätäillä vielä sen pellonkaan. Niinku uuden pellonkaan. Hear what? Shhh, stay quiet and listen, oh no. Okei, hyvä, no mä menen sitten alkoiko soimaan. Alkoiko soimaan taas panopiista. Nalan päässä ainakin, ei sentä, hyönnät vaan. No kun mä en halua täällä olla paikkaa, niin kun se alkaa. Hmm. Da-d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 a. That's it. Meidän pitää vaan kuulostaa, että me olemme paljon leijonia. No joo. Okei. Selvä. Aika tossa on eksitty. Oliko sitä aikaisemmin? Saattu ollakin. En tiedä. Nyt se on ainakin. Okei. Eikä meidän pitää kuulostaa. Niin tuolta leijonalla on. Hei, lelu. Hei, tuohon on tullu. Eikö mä ostanut noita aikaisemmin? Onks nää ilmesty? Eikö niin, tää ilmesty joskus kellon aikaa X, niin tänne ei vielä tullu. Niin joo. Nää joskus, onks se 11 aikaa, kun nää tulee uudet? Oh, greetings, neighbor. Goodbye now. Toodaloo. Good day to you. Ai, ha, ha. Good day to you. Whoa! Greetings, neighbor. Thank you kindly. Good day to you. Whoa! Hello. Hi. Good day to you. Oh, greetings, neighbor. Thank you kindly. Greetings, neighbor. Hey! Oh, greetings, neighbor. Bye-bye. Good day to you. Oh, greetings, neighbor. Bye-bye. A minute of your time? Aye. Thank you kindly. Oh, greetings, neighbor. Thank you kindly. Kyllä, entäs Roopen kauppaja? Good day to you. Hey! I need to talk to you. Oh! Miten sä oot sen tänne sisään? Tai yläkertaan vielä? Oh, greetings, neighbor. Millä mä saan tänne pois? No, taas kuva. Good day to you. Mitä viinipullo siellä? Hei, nyt Roope, mulla on sulla joku quest-kysymys. Greetings, neighbor. Katki edelleen rikki, ai ihan. Kui sulla on noin rikki näitä? Mitä sä oot tehnyt siellä? You don't happen to know where I can find a hair of flyers, do you, Roope vanha Tiger King?
Oi vitsi, sillä on joku oma. Ai vitsi. Army of Lion isn't practical. Vähän tulee mieleen Fraser-jakso, kun Martin pilvipäissään suunnittelee Dog Armia. Anyway. I think it used to belong to someone goofy new. Joku Hesu vanha tuttu. Hesu next one. Tai Pekka. Kaikki tuntee Pekka. Se olisikin deep cut, jos se Pekan, kun Hesun vaimo, niin se vanhassa animaatio tuli tänne valleyyn. Se olisi aika deep cut, kyllä. Se olisi siisti. Someone goofy used to know. Mitä ihmettä? Kuka olis se? Aaaaaa! Se on toi... Se on se... Sound system ja kaikkea, niin olisiko se sit leffasta se... Mä en muista sen nimeä. Se kenen kanssa meni sen lavallekin. Voisko? Voi varmaan se. Pakko olla. Up. Hi. Mm-hmm. Thank you. Ah, repair. Ah. Niin, no, joo. Onks teillä crafting? Voiks mitään tärkeää crafting? Ei tietenkään. Mitä se vaatii? Softwood, hardwood, iron ingot. Okei, mulla on kaikki. Pitää vaan mennä. Oh man. Joo, mennään korjassa vielä. Niinhän se Roope taisi sanoa, mutta... En mä kuunnella. Oweri, Aanin tai Kanamon. Niin, siis nää on ihan sama kuin Animal Crossingissa oli nää. Crafti, muna craftas hommat. Eiksä nyt muuten maha olla joku munamarkkinat kans? No siis varmaan, kun se joka vuosi on, mut. Voi, pitäisikö melkein käynnistää? Ei. Ei kai sentään hasutella sentään. Ei kai nyt sentään. What's this? Yeah. Mihän on? Hey, can you speak the roar? Totta kai voi. Roar. Ahaa!
Oi joku. Roar. Grr, roar. And roar. Grr, roar. Okei. Okay. Oi joku. Everything light touches there is mine. How are you? What? Minkin voitte syödä. Ei ole zebra. Pray not, antelope. Sorry, none of that either. Hippo. Mut meni hippo, ei tarvi hippoika. No on se nyt pikkuilla, kun on nyt jäniksiä sun muut. Lions oli jo siellä semmonen. Siellä yksi leijon onkin, mutta senkään mennä. Oh man. Goodbye. Goodbye. Leis pistetään Scarin viere. Ui joku. Täällä vaan aara. Katsotaan, kun se on taas massiivinen aina. Ainahan liian iso. Täällä loppuu tila jossain kohtaa, mutta... Oh man. No tohon kun siirretään, mutta sitten on... Tää on vittumassa liikkuessa, mitä on laitan tielle. Mutta I can make it work. Otas tää poistaa sit vaikka. Millä sitä menee täällä? Ei, se on kyllä vähän vittyy tässä Scarinkin luo. No ei sinne usein kyllä mennä melkein ikinä. Tietenkin totakin voi liikuttaa tota, ei kun se on kyllä aikaa taas tuolla nurkassa jo toi Scar, no kokeilla. Pakko änkätä tänne. Oi jumala, että tuoli. Oho, ai. Hyvin se siihen sopii. On. No, wow. Palron onkin velkamme malaja. Se vaan meni, mä en pannut mitään, se vaan niinku tekstilät pois. Ja varmaan se pitäis kuule tulla, nyt se tuli se, okei. Okay. Se tuli vaan sinne heti alku. Velkamme nala. Hieno selfie, joo, okei, okay, joo. Mistä tää tekee asia? Tuolta, nie. Make friends, ui joku. Minne se eti mennä? Missä? Mun teksti on niin pieneen tosiaan niin paljon. Norbas on ton kokos, mutta toi nalan teksti on tommonen. Niin, mennä kartta kattoo. Menniks se Skaari? Tätä Skaari ei vitota, että se tuli tohon eteen. Näin on jo tossa, okei. Okay. Siellä. You weren't kidding about this place, it's beautiful. Say, where's Simba? Niinpä. He wants time alone.
Oh man, the daddy is suit. Come on, sit on jo. X määrä aikaa. En tiedä. Tästä uni versemistä miten paljon sitä aikaa, mutta come on, get over it. Mark me words. A villain and their riches are soon parted. Find something to eat, joo. Jos mä tuun takaisin mikkiin enää näyttää, niin se on ihan ok. Watch out for a scar. Niin, sun naapuri. How is that possible? I watched him fall from Pride Rock and he can have survived. Car's not so bad. I got him well trained. Ei sillä. Unohdetaan se dadin tappaminen, mut. Niinku. Pääskään senkin ylitte herranjohto sitä. Ei mitäs hätää nyt. Onks jotain muita leijonan näitä tulossa tänne? Nalla vaan, mä haluan yksin tää. Kumpa apina olisi lyömässä minua päähän täällä. Oh. Anything I can do. What me to pop you overhead instead? Se on vaan Simban oma kinkki. Simban Rafikin välinen kinkki. Oh man, the daddy issues. Come on. Joo. Voi. Olen pahallani. Voisin mä tehdä jotakin. Minä voin olla isäsi. Minä voin ottaa isän paikan. Minä voin antaa sinulle neuvoja. Nyt sinä tarvitset isäsi. Ei sekään niin sanoa, mutta kuitenkin. Se on tommonen just tai mitä ei kuule tohon sano. Follow me. Oho, nähdäänkö me Mufasakin? See ya. Ja sit seuraa. Niinpä? Okei. Okay. Jos se vielä menet kattoo sitten se... Au, vai kattoo se vaan sinne... Lammikko. When I was young, my father told me that the great kings of the past looked down on us from the stars. Actually, the balls of gas burning millions of miles away. Mm-hmm. I prefer my father's explanation. Mä teen kaikkeni vieritän pois, niinku keskustelun pois sen daddy issueista, mutta se vie se aina takaisin.
Aha. Ja Merlinin luo. No. Onko se... Se ei tähän aikaan vielä baaris yleensä. Joo, koton se on. Hop. Ah. Aika mennä baariin. Oh, hello. Surmisertor your resume. Aha, do tell me more. I should think as constant as a star. Simply wait for a night and then we'll look up. Oh. Niinpä, vanha tommonen pätiä. What nonsense! Well. Well. Dreams are tighter than memories and their feelings. Tää on niinku lorea. What a mess. Cat toi. Voi myydä Skaarin sinne, se ainakin tois something from the past, Skaar. Niin, mennään lyömään sitä päähän. Outstanding! Find the point in the jungle nearest the sky, point the walking stick towards the clouds and command them to part. Huhu. Joku vaan käskyt pilveä syrtymään. Okei. Well, run along now. Okei. Purify 9 sharp pitäisi niitä olla. Da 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 da. Panan aina bad, koska switch. Tää on kiva. Täällä on nää varpit niinku tuo aina tänne kauemmaiseen paikkaan. Onneksi ne sentään tonne tulee noita poistumisportaaleja tulee tänne, mutta... Tästä aina tulee toi kauemmainen. Ehkä ensimmäinen. Ei tää nyt niin pieni, että sillä olisi mitään väliä, mutta... Nyt lyödään sitä. Hi. Vain jos sinä haluat, niin hyvä, hyvä consent pyytä. No, Simban bedroom, no, se meni pois. See ya. See ya. Interact. Okay. No, jutta. Ani? Hi.
kuin joku Simba. Giant water slide, joo. Avataan shopping mall, ui joku. What's that? Water slide. Okei. Thanks. Olis kuullut speedan stretch lähteä pois ja tulla takas. Olva. Hey, good to see ya. Some more done, Dynak. Okay. See ya. See ya. Talk to Simba. What again? Hey there. Oh. Okay. Se vaan näyttää sen. Okay, no nyt se näyttää. Okay, hyvä. Joo. Jungle fern seed, waterfall plant seed, clearing tree seed. Joo. Yes, yes. Bum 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 bum. Minkä verran tänään vähän pelaata tänään nyt vähän. Kun mä oonkin Simba tonne kylään hommaa ja katsoo tuleeko sit jotain. Täysin katsoa pyörähtää vielä syötys niitä leluja lisää, koska jos ne on aika lukittu, niin mä oon kerran mahdollisimman paljon kerralla. Mut hirveän myöhemmän tänään varmaan striimaa, pitää vähän tänään somerolla. Semmonen jännä tilaus, täällä aukee baarit. Tää ei oo puolen vuoteen ollut baareja. Nyt ei näy, kun se on eilen, mutta... Mutta niinku tänään sinne todennäköisesti vasta mennään. Mun pitää vähän siivoilla ja tommosta, niin... Se on koko somero varmaan siellä, mikä ei oo hyvä asia. Se tulee hirveetä. Se on siis aivan karseeta, koska... ahtaas tilassa eikä juomia voi tilata, niin se on perimmäinen baari, mutta se on vähän semmonen FOMO-markkinointi meidän melkein, että sinun on pakko mennä tänä viikolla, koska sitten muina viikonloppuina enää ei oo mitään. Eikä tänne se on se, muutenkin kiva nähdä jotain tiettyjä kavereita siinä pitkästä aikaa. Et se joutuu vielä lähtemään töihin, ai vitsi. Onneksi on kello 15 meno. Oh. Ai vitsi, jo eilen kävin kaupassa.
näki just sen pääsiäisjonoon siellä ja ajattelivat, ai että, onneksi ei tarvi olla täällä. Todennäköisesti olisi ollut joku, edes joku pääsiäisen päivän työvuoro, niin... Ajattelin vaan tää. Onneksi saa olla tämmönen vapaaherra. Vapaaherra tällä hetkellä. Juhannus vituttaa nyt, koska kyllä mä silloin varmaan joudun töissä olemaan. But oh well, se on sitten enää se. Olet tois outomatossa ollut, kun pääsin kiinni. Nyt ei joku tää ilta, okei. Okay. Ainakin tällä hetkellä. Voiko tulla yllätyspuhelu, että jaha, nyt tarvittais. Hetkinen. Jungle Form Seed. Yritti ne jo palvelutolla soittaa aamulla, mutta en oo kello 7.8 puhelimeen vastaamassa aivan, joo. Ai vitsi, tohonkin pitää tottua kyllä sit. Silloin kun mä olin tullut vakiintuisena, mulla ne aina, niin mulla harvoin tullut mitään soittoa, mutta nyt kun mä oon vaan kesätyöllä ennen kesällä, niin pitää varmaan tottua siihen, että soitellaan aamusi. Jaha, tässä on saikulla joku. Oh man. Se on vaan pari kukat, se on vaan pari kukat. Waterfall Plant Seed. En luulisi olla Waterfallin lähellä. Tuo. Otetaan uudestaan. Okei. Clearing tree. Hi. Again. See ya. See ya. Taas tal... Okei, okay, nyt. Round... Osaanko mä itse päättää, onko tää spotti? Saan varmaan itse päättää. Joo, siihen vaan johonkin.
Hey there. Water source. Niinku. Pam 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 pam. Hetken. Simba. Hi. We need your roaring personality. Hei, siellä on sukulaisia, ketä haluat ehkä tavata. Oh! Thanks. Thanks. Okay. Tuo. Welcome, Simba. Ai, eks tuu mitään? Okei, piti painaa. Siinä on Simba. Ah, okei. Okay. Simba vaan ilmestyi Stitchin yläpuolelle ja Stitch säikä. Okei, se on hyvä kuva. Ei jää. Everything here is your kingdom, everything you like touch. Sanoksi sen taas. Jep. Okei, on sitä vaihtoehto, mutta... No joo. Samat vitsit. Samoja vitsejä vaan koko ajan. There's one thing I had to warn you about. What's up with Scar? He's here, no niin. Sun kiukkune. Ei oo enää. Okei. Okay. Jokin Hakuna Tatarai, niin Hakuna Tatarai, hei, se tappoi vaan sun paihia, niin hei, tyyppi. Se on sun ongelma, ei Skaari. Hakuna Tatarai, dude. At memories. Oh boy. Voi voi. Käydäs kattoo mihin monen kämppää. Vitsi tää on kyllä vittumas leikkoa tästä. Voi ottaa että vähän. No hei, mä ite niin paha se on. Just tonne skaariluhalma. No sit pääsiks tuosta pot. Ei näistä niin usein käytyneitä tuo ongelma. Okei, näet tuoli ehkä jos... No, täältä pääsee. Joo, en mä ala mitään siirtellä. Tää on oikein hyvä. Tää on oikein hyvä. Käydäs katsoa, millainen niitä luola on. Oho. Hienoa.
Totta, mä voisin pyörähtää sen verran, jos löytyisi muutamia noita alieneja. Moi Simba. Mulla on tää vaikka hyvin näitä questeja tarjolla. Aa, no on lukittu vielä. Mä oon niin pitää olla level 2. No pitäisikö se sellainen? No joo, ketju kattoo, ei nyt paha laittaa level 2, jos sen saa sitä vaikka en striimi. Tän vois tehdä kyllä. No bunny sit nappailla. No, se metsästä. Okay. Nämä tuli tänne murisemaan. Kaarisin tää... Aittaa mut vaivaa. Nää alkaa heti kiusaa näitä paikallisia eläimiä. Kaari ei oo ikinä aiheuttanut mitään ongelmia. Tai sen moteri yrittäis syödä. You know, semmoista pientä. Semmoista pientä vaan. Kuka ei yritä syödä moteria? Hei, siellä on lelu. Vitsi, tää on erittäin huono paikka tällä. Ihan joo, pyöretään. Ja yllätys on taas kun Basin kuessa, kun pitää kerran iso kasa jotain. Paakel. Aina on Bas. Mother knows best. Ta-da-ta-da-ta-ta. Hei, ah okei, okay. Joo, nyt on meillä, ei ollut mun sulla mitään. Ei mulla oo se, joo, vedä kukkasi. Hyvä. Mhm. Voi vitsi, mutta siinä on, tää tuli joskus off-streamissä, mutta mä otan mimmin. Videopeli esiintyminen. En muista. Siis on tässä pelissä mainittu aikaisemmin. Se Merlin on puhunut Matamimimistä ennenkin, mutta... En muista toista Disney-peliä, missä olisi ihan näkynyt. En tiedä, olisiko siinä myös Dossi-pelissä saattaisi olla, mutta sitä mä en ole vielä pelannut. World of Illu, onko siinä Mimmi? On varmaan, kyllä. Niin joo. Bossina on okei. Okay. Mä en muistanut ennen. Todennäköisesti silloin kun mä oon sen pelannut, mä olin silloin, hei! Mä otan Mimmi. Eka kerta videopelissä. Joo, sitä ei hirveen usein näe missä. No, mä häirittäis täällä on... No, pistetään tommonen hukkeri. Mä häirittäis, jos on tyhjä kohta. Pitäis kopeiltu tyhjentää vaan. Mitäs taas toi... Tykkäät mikki on täällä vapaana menemässä. Mä joskus siirsin sitä, kun piti käydä morjastaa sitä jonkun questin takia, mutta... mitä mun piti tehdä? Niin, etti pyöri vaan katsoa, että se löytyy leluja. Mother knows best that... Nyt se on mun päässä. Ihan kun ajattelin, vaan mietin hänen syömistään. If you know ja niin päin pois. Di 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 di.
Hei, muna. Mother knows best. Hitto nyt. Arvoisin joku enkanto muija vaan pyörin ympäri. Vaihtuu biisi, mikä toi pääs. Tää peli on siitä huono, kun alkaa rajaa. Vaikka se soi tai näy missä, niin tulee mieleen. Ne, lelu. Alien. Se 4. Voi melkein katsoa panoita on, jos tän ton aika luki. Taikka sitten se voi myös tarkoittaa sitä, että ne saattaa spawnailla. Kun sä oot kerännyt määrän X. Se voi meinaa, koska se mun mielestä... Niin en tiedä. Se siellä Lion King mielestä siellä on... Mun mielestä se ilmestyi sinne. Mut mä en ollut kyllä kerännyt yhtään alia, niin... Voi, mä vaan menin... Todennäköisesti mä menin ohitte vaan sitten. Mut kun tässä on aika paljon ollut aika lukittu juttu, niin sen takia mä oletan, että tääkin ois. Joku 5 olisi aika tämmönen hyvä luku. 5 per päivä tai vastaavaa. Mä nyt pyöri. Se voisi aika kurkka. Ihan vaan sen takia, että voi sitten maksimoida sen striimien kannalta. On taas vähän tyylisä, jos ei ole sitä yhdessä jää kiinni joskus. Ette löydä kaikki. Niin mun pitää ne banit käydä, sen mä unohdin jo. Mä oon sanonut, vittu. Tai ehkä joku yks per biomekin, mutta se kyllä tais olla, mä oon jo tainnut saada jo sen. Hei, mikä sä oot? Okei. Okay. Uusi questi. Okei. Okay. Okei, okay, korjataan. Mimmonen? Friendship questi. Okei, okay, palataan siihenkin varmaan. Vähän tänään, kun mä en mennyt hirveen pitkään striimin pitää, niin ei pitäisi aloittaa. Kun mieluummin aloittaa sitten tekee saman tien kerralla. Niin... Kyllä mä tässä varmaan pari striimiä ainakin siis saadaan nyt. Moi vitsi, inventory full. Pari striimiä saadaan taas ainakin. Nää on kiva, tää on just semmos kivan chillia pelailua, niin tää on silleen. Silleen kiva striimpeli, mut... Tuntuu vaan, kun haluaisi jotain projekteja joskus. Tää nyt on tämmönen ikuisuusprojekti kyllä, mut... Pitäis saada se Kingdom Hearts vihdoin oikeesti jatkuu loppuun. Mä oon siitä nyt puhunut pitkä aikaa. Mut sit haluaisi välipelata ja vähän muutakin. Mikä ne estä mua, mutta tämä aika mä vaan viittin. Pumppu, hei, hei vain pumppu, hei. Mitä pumppu? Pom pom podom pom. Kärjestyjentä inventori. Mä voisin sit tsekkaa tosiaan. Onks nuo aika lukittu vai? Mä oon lähes 100 varma ne on. Sit etän puput. Ja no niin. Ihan hyvä, no hyvä. Sain töitä alkaa viikon. Hei, mahtavaa. Tosi hieno homma. Todella hyvä. Hieno homma. Hyvä. Furretti. Hei, komeat hiukset päivää. Joo. Ja me ollaan nyt, kun tulee tää Lion King päivitys, niin meilläkin on meidän oma main. Hirvon main täällä näin. Kyllä mulla on komeampi kuin Simba. Pam, yks mennään tyhjentä inventorin väliin. Kurkun leikkaukset tässä toivon, okei.
Okei. Kaikki nyt tänne taas. Nielusta poistui ja muutenkin vähän avartu. Okei, okei. Semmosta. Kenen minne mä noit vanillaan laittanut varmaan. Joo, tää nyt on täyte. Joo, heitän pois. Semmosta. Koeta toipua. Oh, mä aloitan kaiken. Oh, mä haluan ruoat pitää kyllä. Nää on ihan hyvä pitää vaikka tuolle. Ruot tuolla noin ja... Joo. Taas joku tommoskin pois syödään pois tästä ero. Joo, mennään täällä. Noin. Mä oon säästä noi ruokahommat tonne ekaks. Ja. Niin, noi vanillet vaikka, no ei tänne, vaikka hessun, who cares. Hei, alkoi satama. Onko tää joku kirja? Onko tääkin questin alku? Herra ei estä sinne questin. Hyvä vaan, siis hyvä, että on paljon questia, mutta hän teki enemmän, mitä odotin. Hei, tää mini-questi pitäis... Tai mä puhun aikaisemmin, että mä vähän spoilaantuisin. Että minillä on yksi laini. Mikä mä haluaisin kyllä. Käydäs... Mä en aloita mini-questin. En tiedä, mä tämän tee, mutta mä haluan aloittaa sen ihan vaan, koska... Mä vähän spoilaannuin yhdestä hassun hauskasta lainista. Minni, onko se himas? Onko se vielä nukkumassa? Ei sentään. Se oli aikaisemmin. Onko se baaris? Oh. Pieni. Pam, pum, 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 pum. Niin, Minni. Siinä on kirja, mikä ilmeisesti sä oot lainannut. Oh, hello! Mä oon huomannut, kuin avona nyt Minnin tuota samaa ollut aikaisemmin. Anyway. Oh. Did Mickey cause another broom mishap? Herean tere. Voi voi, olen paljon tunnet näin. Ei sun tarvi huolettiin. Mä haluaisin, että mä välittäisin liikaa, niin mä yritän projektoida sen niin, että hänen... No joo, anyway.
The next person who disappears could be me. Okei, se laina tulee myöhemmin. Taattu Merlin, joo. Miss on Merlin siellä? Hei, mun piti puikin ottakin. Tää on sitä, mä nyt yritän lopettaa. Mä ajattelin, ettei tää ihan vielä nähdä, mut... Mä kuulen Merlin puheenkin tosta jo. Hei, eikö se ole mun oma pupu? No ei se nyt sinänsä mikään. Kyllä mä nyt haluaisin, että se on hoitaa loppuun sen, mutta jos mä nyt tätä kuitenkin tuun pelaamaan tässä näin tekemään nää kuosit loppuun, niin kyllä mä nyt kerkeen pupun jahtailla, mutta kyllä se nyt samalla tulisi hoidettua kyllä. Seuraava. Soola. No, mennään tässä merin. Onko se, mä kuulin puheen äsken vai menikö se kauppaan? Rauhoitu, Stitch. Merlin siellä. Hei, Mother North Best. Okei, moi Merlin. Oh, hello. Oh, yeah. Oli katsotuks noja keppiä, mutta kun rappuus, niin se ei nojannu. Okei, okay, ehkä se ei nojannu. Se vaan näytti sen. Ja se kaadu siihen. You're Mr. Magic Guy. Pelto edelleen pois, ai vitsi. Kauan sul meni viimeksi, oliko se niinku päiviä vai tunteja vai minuutteja, kun sul ne itemit tuli silloin takas. Niin. Voi ne vaan ilmestyy sinne joskus. Puolipäivä ehkä, niin. Spitsi lataa peltoa vähän pitempään. Wonderful! Elsa Anna Moana. Okei, okay, me ilmeisesti tehdään minikuessa kokonaan. Ei saatu sitä hassua. Pretty funny halla. Huu, tuo tekstiboksi menee komeasti. Hassun oskaa lainia, niin... Pitää vähän vaivaa. Totta... Ehkä Elsa... Anna... Anna nyt... No en hän anna... Anyway... missä on loput? Onko ne baaris joku ainakin, se on sininen näkyy tuolta välistä. Sitten, niin, sitä Elsa on tuolla. Okei, okay, joo, ehkä baarin taas. Ah, Remi, eikö nyt Remi, se on eri questi. En mä sään halua aloittaa. Säästetään vähän jotain kivaa myöhemmäksi. Eli. Kuka sit on lähi? Onko se Elsa? Elsa onkin tulee tänne päin, niin mennään vasta. Sup. Hello. Could you possibly lend me a hand? Trust me. It's a whole magic thing. I need you to tell something you love most about me. Can you think of anything? Uh-huh. Niinpä. One that comes to mind the most. Clay? When you talk to Minnie, you just know that she's truly listening to you. No, onks näin? No varmaan. Big help. Okei, okay, Anna. Okei, okay, se on himas.
Ei sul tulis mitään mieli. Jotain hyvää minnistä vai? Katsoks mä taas tää seinää? Tää on, jep. Nouse, over here. Joudunaan usein tässä näin tuottamassa seinää. Jos täällä, väli täällä on kaikki kolmikin täällä Olafon täällä usein. Ja sit toi... Se yksi, Kristoff, niin... No usein täällä on tuota seinää, mutta... Ah, siellä. Da-da-da-da. Hi. Uh-oh. You had that look on your face, player name. Yep. That I have something strange and possibly magical to ask you about. So don't ask too many follow-up questions, Luke. Yep. Bingo. Ha, huh, I knew it. Well, let's hear it. How can I help? It's simple. Just tell me what you like best about me. That's a tough one. Niinpä. Ah, no, no tuota, lopun, mä oon tuon alun kanssa vammelta. Wow. Always makes me smile. No, taputan vielä tommosii... Monse ohkat taputuksia kyllä. Jumalauta. Just noin. Voi vittu. Okei, okay, mun on. Sekin on hiimais. Voi moi olla. Quick question, what do you like best about me? Vaikea keksiä mitään vaan. Okei. Great. Let's talk later. Cool. Dream shards. Onko näin jotain krastattavia? Mä en... Se on niin vaikea dream... kaikkea dream eri shardsen juttuja. Niin... Mä olen toi oli niitä, mitä krastattiin. Ei mun. Kuten kaikki tiemenen munat kasvat puskissa. Hei buh! Nyt! Joo joo, otetaan, no otetaan noikin. Minä ne meni? Siellä. Nää on näitä, mitä kuuluukin tänne. Nää on eri pupuja. Mutta onks sä? Ei, tuli mua oma pupu. Joo, ei nää on näitä tänne. Joo, ne on nyt valkoisia toisenlaisia pupuja, mitä nappaillaan. Noit ei voi. No niin, nyt mikkei tonne. Moi moi! Niin. Mitäs tehtäis? Mitä mä niin, katso, onko toi Dream Shard sen krastattavi. Ei, mä ajattelin just, no Night Shard, ei Dream Light, ei Dream... Mitä oli Dream Shard sitten? Kuitenkin. No vaan... Ei, kyllä ne on Night Shardin ihan eri asia. Hei, mä voin tehdä tämmösiäkin nyt. Niin, toki Night Shard, niin joo ei.
Mitähän näistä oli? Mitäks? Noniin, istutimme munan. If I grew up here, I don't think I'd ever have wanted to run through my past. Minne meni Merli? Teillä on selleksi mainitteen, missä toi lisä. Tuo. Ei mun kannattaisi varmaan hengailla, ei kun mä pysty hengailemaan vielä leijonenka. Tässä on level 2, mutta mä en viitti sitä vielä ottaa, mä haluun säästää sen toisen striimiin. Kyllä tästä viipal tekijä ei ystävyyden nosta. Niin, se on ihan sama oikeesti. Hello. Onks noin noin Dreamsarit joku established juttu? Kyllä mun mielestä on ollut jotain ton nimisiä, mutta kun no, niin kuin sanoin, kaikki saman nimisiä. Nightshard ja Dreamlight ja liikaa tommosia. Mitä ne oli, mitä se luolas oli? Mutta oliks ne Dreamsard ne? Mulla on niitä täällä. No Vitalus, ei. Ei. Ei oo niitä. Ei muista, ei muista. No, täällähän ne löytyy, jos mä olisin sut kerännyt. Niistä täällä. Tuo eri asia. Games. Crafting. Night Shard. Dream, niin on näitä. Niin on, joo joo, kyllähän näitä mulla järjestäisi. Ei voi muistaa mitä, miksi kaikkia kutsutaan, miksi niin, no, no joo, no, noita on kyllä. These fools have no idea what magic could be controlled here. Well, hello? Make with the higitus figitus. I don't.
Mhm, niin. Niin, mitä vittua Merlin? Friendship, love, care, no niin. Nyt pantaa oikein. What's occurring, man? Ei vittu, aina väärä. Snufkin. Aina väärä. Tuva. Just gonna save the miracle. With a hug. Noi. Aina väärä ensin. Joo, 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 lässy, lässy. Joo, joo, nyt mennään, tulee mennä. Se on varmaan baaris vielä, ainakin näkyy kaksi tuommoista sinistä. Yeah, so. Can I get a little help here? I'm so glad you came by. Oh. You did about what? Ah, kind words, huh? Oi, oi, oi. Oh my. Tere, tere. Never stop caring. Always makes everyone feel so loved. Always respect what special. Vaikka toi. Joo, tätä. I was so worried about everyone disappearing. I didn't realize how much clay I asked you to bring me to build the trusty clock tower. Was it too much? It was so much clay, Mini! Vissiin devaat on vain saanut kommenttia tästä siitä clayn keräysquestista. Tai niin, ne on vähän Ironin ohella ollut vähän meemi. Se Minin Klein keräs questi. Ei se mun mielestä ollut niin paha. Mutta niinku... Ironi on mun mielestä paljon sopivan ilma. Mutta niinku... Tää on hyvä itsetietoisuutta kyllä Develt. Tämmönen pretty funny, ha? Huh? Oh, I'm so sorry, player name. I didn't realize how hard it would be to find. Voi melkein vittuille. So thank you. I found some clay myself. I want you to have it, so you can build whatever you like. And Uncle Scrooge says he's happy that the rusty clock tower is helping keep time in the village, that he wants to give you a little reward too. Here you go. Viisko kleita, uijuka viisko kolikkoa, huhu. Kiitos. Very magical minnie, yes. Okei, no, tehtiin koko esti. Haluaisin ton lainin tuolta vaan nähdä. Vaikka spoilaan noin siitä. So much clay. Okei, eikä se erittää päivää. Mun pitää vähän... Varmaan vähän suunnittelemaan juttuja. Mutta tässä riittää tekemistä kyllä. Täällä on no vehicle questi näköjään tosiaan kanssa. Mutta niinku sit on näitä friendship questeja. En tiedä sitä aukeisko
Eikö ne ei kyllä story questit, nehän on yleensä näkynyt. Ei me tehtiin joku, joku hetken tehtiinkö? Ei, ne oli niitä Realm-juttuja vaan. Niin, en tiedä, mahtaako tuo story questit, mutta voi olla, yleensä jos ne aukeaa myöhemmin, tää lukee, että progressing game. Mut friendship quest ei kuitenkin joka tapauksessa monta. Ja noin pitää saada level 10, niinku muutkin. Ja sit on lelui kerättävän herra ehtas. Tää meillä on 6 nytten vai? 7. 7, niin tossa on se onkin. Et kyllä tässä tekemis nyt on, kyllä tässä muutama, pari kolme striimiä ainakin varmaan saadaan helposti. Riippuu, tai mä ehkä kurkkaan tuossa, kun nois, onks noissa leluis joku aikaväli, miten ne spawnaa. Oh, moodi vaan liukuu tausta. Jos siinä on joku, odotan 5 päivää setti, niin sit mä koitan ajoittaa hommat varmaan sen mukaan. Aikavarasto on, voit ei oo mitään. Voit nyt vaan spawnaa näin sitä mukaan, kun keräilee, mut mä oon aika varma, että se ei oo niin. Nyt ihan vaan tehokkuuden kannalta. Mä ehkä kurkkaan, onks niissä joku aikalukko. Mut. For now. Tää varmaan riittää. Save game. Quit game. Yes. Joo. Joo. En mä tuot. Piti katsoa, missä me raidataan, mutta tuot löytyis ehkä ennen. Missä toi nyt tulee? Minne sitä menis? Mennään tonne. I need to get out of a toxic relationship. Oh, mainos. Mainos pyöri. Mennään digiksellua. Kiitos, hei.